Me kävimme katsastamassa miehen maalaustaidot. Ei taida olla kovin pelottava tää mörkö. Oho, se on hurja peto hyvän aikamäen mörkö. Putansuun oma englannin bulldogki mörkö on näyttelyn lempein ilmestys, muuten irvistelevät hirviöt. Kyllä minä nyt voisin sanoa, että se on aika helvetin monen ihme pitäisi niin kuin jotenkin olla, että jos nyt vielä yhtäkkiä päsähtäisi, että mulla ei enää niin kuin monsterit kiinnostaisi, minä alkaisin tosiaan tekemään niin kuin jotain niin kuin jokimaisemia maalailla. Minä tykkään tehdä niin kuin rumia naamoja, jos on paljon ruttuja ja tiedätkö, syyliä niin. Ja torahampaita näin. Kuinka paljon nämä jutut tulee ihan semmoista alitajunnasta? No ihan lonkaltahan ne lähtee. Punaisia täplejä löytyy silti, eli kauppa käy, vain levyn kansia ei myydä. Kaikki kävijät ovat pääsääntöisesti olleet yllättyneitä hänen taidoistaan. Näyttely on hammasklinikan yhteydessä, mutta juurihoitoonkaan tulleet eivät ole säikkyneet. No kyllä näillä aika monilla näillä meikäläisen örkeillä on helvetin hyvät hampaat. Monilla on aikamoiset torahampaat. Terävät. Juun. Miamissa ei menisi läpi se valkoisuusaste ehkä niissä hampaissa kaikissa, mutta muutoin. Ja rakkauden tunnustus vaimolle on mukana totta kai. Rouva sitten sanoi, että miksi et se ikinä tee mitään muuta kuin noita örkkeitä. Tee nyt joskus jotain muuta. Mutta no mitähän se nyt voisi olla? Että ei mulla kiinnosta mikään muu. No tee joku kiva pinkki, jossa on joku sydän. Selvä homma. Asia pyhii. Taitaa olla hempeä mies kuitenkin pohjimmiltaan tuo lordikin. Tai sellainen puolihempeä.